Miten sitten, niin jos puhutaan teidän yrityksestä, niin viittasit siihen hallitustyöhön. Osmola Jari teillä muistaakseni, josta äsken puhuit, joka kannusti niin opintoihin, niin hän on teillä siellä ollut aika pitkään muistaakseni. Joo, 5 vuotta. Joo. Miten teillä hallitustyö on tässä niin elänyt miten se on tukenut tätä teidän kasvua? No kyllähän se on sillä tavalla elänyt, että silloin kun Jari tuli meille hallitukseen, niin se suurin piirtein ensimmäinen kokous oli, että tässä nyt ollaan läsnä. Mitäs tässä nyt pitikään tehdä sitten? Että... Tämä on hallitus. Nyt meillä on kokous. Mutta Jari on tietysti kertonut siinä aika paljon niin kuin kokemuksen syvällä rinta-äänellä, että mitä tässä voisi esimerkiksi olla toimintamalleja. Ja sieltä on lähtenyt muodostumaan sitten koko vuodelle tiettyä kalenteria, mitkä painot on tietylläkin jaksoilla. Ja meillä on ensinnäkin muodostunut nyt vakiokäytännöksi jo pitkäaikaisesti, että meillä on 2 kuukauden välein aina hallituksen kokous. Joo. Sitten siinä on tietty painopiste ja sitten on ne tietyt vakioagendat tavarat. Ja ehkä se enemmän on kehittynyt siihen suuntaan, että se valmistelevan työn osuus on kasvanut hirveän paljon. Et sitten kun me tullaan sinne pöytään, niin me oltaisiin mahdollisimman valmiita käymään dialogia jostain asiasta. Joo. Ja tekemään sitten ne päätökset. Et siinä vaiheessa ei enää porukalla selvittelemään, että mihinkä se aineisto meidän pitikään tutustua. Ne pitää olla jo kaikilla syvällä mielessä. Ja nyt sitten sitä enemmän meillä on aina, että on hallituksen kokous samana päivänä, sitten se jatkuu iltaan myöhään asti, niin meillä on osakkaiden kokous myös. Joo. Ja sitä osakkaiden roolia ollaan nostettu tällä hetkellä, koska he ovat siellä operatiivisissa toiminnoissa yksikönjohtajia, niin niille annetaan joka kerta puheenvuoro, joka on tällä hetkellä tunti. Ne kertoo omasta bisnesalueestaan. Ja kun se on niille sitä tärkeää juttua, niin me kuunnellaan sitä, että miten sillä menee, miten ne tavoitteet on saavuttu, mitä on sovittu ja missä me voidaan auttaa, mitä me voidaan tehdä yhdessä paremmin. Niin ensin enemmän annetaan sitä puheenvuoroa, ehkä niin kuin itse pyrin antamaan kaikille muille siinä ja tilaa keskustella. Kyllä. Myös. Se erittäin tärkeä rooli, tai minkä takia hallitustyöskentely on tärkeää minun mielestä, on se, että me voidaan jatkuvasti luottaa siihen, että aina tulee tasaisin välillä jos tietty foorumi, että milloin saat niitä tiettyjä kehitystoimenpiteitä vielä eteenpäin. Tai sitten vaikka jonkun osakkaan näkökulmasta tulee, silloin tulee mahdollisuus, milloin sä pystyt oikeasti avaamaan sydäntäsi jostain aiheesta, että tämä juttu ei vaikka toimi, että mä haluan tähän muutosta, pitää vaikka miettiä yhdessä sitä. Niin sä pystyt luottaa siihen, että sulle tulee se mahdollisuus, että pystyy valmistautumaan sitten. Joo. Tästä